Tässä olisi sun faijalles erittäin tyylikäs uusi perheauto. Antakaa mä näytän tarkemmin. Kyseessähän on siis vuoden 2019 Range Rover P400e, joka tarkoittaa, että tää bensamoottori yhdistettynä tuohon sähkömoottoriin niin tuottaa yhteensä huimat 410 hevosvoimaa, eli kyllä kerkee hakee pojan reeneistä. Ulkonäöllisestihän tää on Range Roverin tapaan tosi näyttävä, uudenkarhea valkoinen väri, isot 21-tuumaiset alumiinivanteet. Mutta sit kun astutaan tänne autoon sisään, niin heti tulee erittäin pehmeät lattiamatot. Ja sisällä on fiilis kuin aatelisella konesanaa. Löytyy uutta digimittaristoa, monitoimirattia, erittäin jykevä tämmöisillä digitaalisilla napeilla. Erittäin pehmeät sähkösäätöiset kokonahkapenkit mukavalla pään tuella. Nahkaverhoilu jatkuu ihan tänne kojelautaan asti, eli on aika luksusta. Ja musiikin ystäville löytyy vielä päivitetty Meridianin äänentoisto. Ja Suomen kylmää talvea varten löytyy penkin lämpärit ja ratin lämpäri, niin ei varmasti tule kylmä. Tavaratilaan puolestaan mahtuu vaikka ja mitä, ja tällä hetkellä siellä on vielä erittäin näyttävät kesävanteet mukana. Ja jos haluaa oikein maastoon asti lähteä, niin tästähän löytyy vielä säädettävä ilma-alusta. Ja tällähän on vasta keretty ajaan se 55 000 kilometriä.